No niin. Tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tän videoaiheena on Jonttu Loksin elokuun viikko jakso numero 3. Ja joo. En huomannut noita ihmistä ohjaustama. Se ei varmaan jo niin näin. No, ihan sama. Ei välinen hänestä. Juu. Se varmaan ihmettelee, kelle mä puhun, mutta se ajoi ylinopeutta. Mulla on nyt tämmönen paina päällä. Kävin eilen suihkus. Mä niinku olen vaihtanut päiviä täks viikoks vaan. Ensi viikolla taas palata vanhan päivitykseen. Tai siis viikkoon vanhan juttuun. Eli maanantaista perjantai. Ja täällä taas sabotoitu jotain. Ehkä. Tai sitten siihen tulee jotain. Sekin voi olla. Tai sit on sabotoitu. Eiks Jonnet tykkää sabotoida? Tuleeko tuohon? Ei kun se on sabotoitu. RIP katulampu. RIP. Hänellä käynyt huonosti. En tiedä miten toi on sabotoitu. Tai sit joku muu on. En niin, ihan sama. Joo. Oho, kello on jo 7. Juu. Kyllä.
Juu. Ammuin itteni. No. Mitti vitsi. Ai niin, mun pitäis kuvata näin Instagramiinkin. Uus tänne. Samanlainen. Joka on siis YouTuben mestari vuodesta 2017. Kaikki yhteen. Juu. Kyllä. On siinä seinä. Kattoi se alus, et hei siinä oo. Laita. Väli seinä, mut siinä oo. Joku kaivaa jossakin. Nuo pihan. Tuo oli jossakin kaukana. On kaivinkone.
En tiedä mitä tekee, mut... Joo. Ja niillä jo vaunu, tällainen ihme vaunu, missä voi asustaa. Voi voi. Ne näes paljon matkailen, kun niillä on tollanen. Missä se on asunto vaunu? En niin, se näyttää siltä. Juu. En mä enää viitti mennä päivisin tonne koulupiha kiertelen, kun porukkaa saattaa tunnistaa meikäläisen. Mulla on niin paljon seuraajia TikTokista. En oo enää viime vuonna mennytkään enää paljonkaan, et... Kyllä. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt sit tässä ja joo. Kyllä. Et näin. Se on moro.